Ja tänään arvosteluvuorossa on Mandy. Ja nyt täytyy kyllä heti ensimmäisenä sanoa, että voi hemmet, että oli loistava elokuva. Siis todella loistava. Tykkäsin näkemästäni. Ja nyt rupesin niin vähän miettimään, että mistä aloittaisi heti ensimmäisenä. No aloitetaan tarinasta. Ja tämä tarina menee siis sillä, että tämä kertoo Nicolas Cagein haamosta Redistä ja sen tyttöystävä vai vaimoko tämä Mandy nyt sitten oli. Jäi vähän niin kuin pimentoon mulla. Ja ne elää niin kuin sitä normielämää, kun sitten yhtäkkiä niitä elämää saapuu tommonen sadistinen mies nimeltä Jeremiah Sands, jolla on semmoinen oma kultti. Ja nehän sitten kidnappaa sitten ton Mandyn semmoisen moottoripyöräjengin avulla ja ne tappaa sitten sen Mandyn ton Nicolas Cagein haamon tämän Redin edessä ja sitten se käynnistää niinku Redissä sit se palava halu kostaa niille takaisin, metsästää ne kaikki saman tien. Et se oli niinku se paras puoli tässä elokuvassa, niinku, että Redillä rupesi yhtäkkiä niinku silmissä menee niinku sellainen palava raivo, niinku, mä kautan, mä metsästän teidän kaikki. Se oli aivan mahtava kyllä. Varsinkin niinku, tämä Bill Duke, joka vilahtaa tässä elokuvassa, niin sillä on aika lyhyt rooli tässä, että se vilahtaa niin suurin piirtein, koska se on 5 minuuttia, about noin suurin piirtein. Ja se on niinku semmoinen niinku Nicolas Cagein tuttava, joka antaa sille varsijousipyssyn ja sitten se pari nuolta ja se niinku kertoo sit sille että mitä sen tarvitsisi niinku periaatteessa tehdä niille moottoripyöräjengiläisille, kun se kertoo niistä tarinaa ja sanoo, että no helvetin häijöjä kuin mikä. Että ne periaatteessa, kun ne on seonnut päästänsä, niin kun on käyttänyt liikaa huumeita, niin ne niinku periaatteessa ei niinku sen piltuukin haamon silmiessä ole niinku enää ihmisiä, vaikka ne oikeasti on. Mullakin tuli vähän niin semmoinen tunne, kun mä katsoin tätä leffaa, niin kun, että mä olin vaan, että onko noi niin kuin ihmisiä, onko näitä helvetin demoneita tai hän, mutta sitten tarina meni sitten sen sillä, että ne oli niin kuin päästänsä seonnut semmoinen jengi, että sen semmoista. Ja Nicolas Cagein hahmo tietysti alkupuolella leffaa, niin se metsästää joka ikisen niistä moottoripyöräjengiläisistä ja sen kautta sitten niin kuin pääsee sitten niin kuin tuon Jeremiah Sandsin perään sitten. Ja sitten sama homma se tekee sitten Sandsille ja sitten sen seuraajille sitten paitsi se yksi naisseuraaja, se taisi muistaakseni jättää se henkiin, se muistaakseni tainnut tappaa sitä ollenkaan. Mut siis siinä vaiheessa sitten, kun tämä Nicolas Cage kohtaa sitten Seramain Sansin kultin, niin sitten niin kuin nämä tappokohtaukset vaan niin kuin kasvaa niin kuin raaimmiksi koko aikaa, että oli vähän, että oho. Varsinkin moottorisaha tappelukohtaus oli kyllä aivan loistava, ehdottomasti mun suosikki kyllä. Se, miten se niihtaa, eikä taisi sanotaan tappaa, se yhden tyypin, kun se tappelee molemmat moottorisahalla ja sitten se murhaa tai se tappaa sen toisen tyypin sitten, että kun se tiputtaa sen ison moottoripyöräsahan päälle, se on pitkä terä. Se häijä kuolee sillä tavalla sitten se vastasta, että se ei semmoista. Ja yhden tyypin se itse asiassa tappoi vähän ennen kuin se pääsi sitten Jeremiah Sandsin perään, että se tappoi sen tämä Red, kun se löytää sen niin periaatteessa ajamassa autolla ja se ottaa sen ulos sieltä autosta ja iskee sen puuta vasta sitten ja siinä vaiheessa, kun se äijä rupeaa niin sanoa, että Mandy paloi jo todella hyvin, rupeaa niin sen puhua niin sen sieltä, että se ei kadu ollenkaan, mitä se teki. Tämä oli yksi niistä, joka poltti sen. Ja niin sitten siinä vaiheessa niin Red niin kuin raivostuu entisestä ja sitten kun sulla on semmoinen niin kuin kirves, jossa niin kuin toisella puolella on niin kuin kirveen terä ja sitten toisella puolella on sitten semmoinen niin kuin pistin, niin se tunkee sen pistimen sen äijän suusta sisään. Niin kuin.
niin kuin, eka niin kuin se vähän niin kuin miettii niin kuin sen, sen reitti, että mennäänkö se tappaa sen, mutta sitten se tunkee sen pistin syvällä ja syvällä, sitten se aika veri rupeaa tulee ja sitten on aika hyvin hoidettu oma. Mä niin kuin vähän oletin niin kuin sen, että se repäisee sen saa, että se äijän pää menee kahtia, mutta ihme ei. Ihme niin ei tapahtunut. Ja sitten siinä vaiheessa sitten sen jälkeen se sitten niin kuin pääsee sitten se niin kuin ton Jeremiahin perään sitten ja tota, elokuvan loppupuolella sitten kun Red kohtaa Jeremiahin, niin se tappo, miten se tappaa Jeremiahin, on vähän niin kuin, tää? Mitä? Sitä näkee tässä leffassa, kun Red joutuu ottaa kipuihinsa sen jälkeen, kun se oli tappanut kaikki ne motorpyöräjengillä, sitten joutuu ottaa kipuihinsa, kun löytää sieltä talosta, missä se oli, niin se löytää lattiata huumeita, niin se ottaa niin kuin huumeita niin kuin kipuunsa. Että vähän niin kuin rupesin ihmetyttämään niin se, että kun se tappaa niin kuin se Jeremiah, kun se ottaa sitä niin kuin päästä kiinni ja pusertaa, niin se silmä polpahtaa päästä pialla, että mitä hemmetissä toi on mahdollista, että sä voi niin kuin periaatteessa, vaikka sä olisit huumepäissä, niin tehdä mitään tuommoista. Mitä hemmettiä, mutta mä kyllä tykkäsin näkemästä, niin täytyy kun sanoa, että se oli aika raaka tappo, kun otaisi kyllä, että musertin vaan päästään ja sanoi sille Jeremiah, minä olen sinun jumalasi nyt jo. Se ehkä sitä ei, että pulpatti silmään päästä ole vältä. Että sitä ei kyllä tänä päivänä kyllä hirveästi näe, niin kuin minkälaisen kostoleffassa saatiin kauhuelokuvassa siinä sellainen. Että siis oli niin kuin hieno niin kuin temppo kyllä elokuvasta, joka siis kosto-elokuva itse asiassa höysettynä muutamalla kauhuelementtikohtauksella, että sen sellainen, että tykkäsin näkemästä, niin kyllä joo. Loppu taas siitä, niin kuin, siitä nyt ei tarvitse hirveästi kertoa, mitä tähän loppuu. Niin kuin, se on sillä vaan, että toi Red muistelee tota Mandyä ja se on siinä sitten. Mutta hieno niin kuin independent kauhuelokuva kautta kostoelokuva, että sen semmoista, että jos niinku dikkaatte niinku siis tämmöistä kostoleffasta, niin kattokaa ihmeessä, kannattaa kylläkin. Että mä pistetään niinku samaa niinku kategoria niinku kuin väkivallan vihollinen elokuvat esimerkiksi, niin kun, että kannattaa katsoa, jos tykkäätte kunnon kostoleffasta, missä veri lentää, niin kyllä kannattaa katsoa kyllä tommoista sitten, jos ette ole Mandy-elokuva nähnyt. Kyllä heti ensimmäisenä tuli mieleen, että hitto viekö, kumpa tämä elokuva sen jatkoa, että tulisi jatkoa niin tälle, niin kuin, kertoisi vaan Redistä, vaan niin kuin, sitten, mitä se niin kuin, jatkossa tekisi, niin kuin, että sen semmoista, mutta tuskin tulee saamaan. Mä tarvitsen, kun luulen, että tämä on ihan yhden leffan niin kuin, juttu. Mutta mikä oli niin kuin, yllättävää tässä leffassa oli mulle, että elokuvan ohjaaja, Panos Cosmatos, sehän on Josh B. Cosmatosin poika. Oho. Poika niin kuin jatkaa sitten niin kuin sinänsä isänsä työtä elokuvaohjaajana. Toivottavasti siitä tulee todella kova nimi muutaman leffan jälkeen, että tämä nyt oli niin kuin joka periaatteessa startas nyt sitten kaiken. Vaikka tämä oli niin kuin siis pien tuottajien siis hoitama niin kuin siis tämä sijoitushomma. Mä katson tuosta Wikipediasta, niin täällä puhuttiin jotain, että fanit pysty niinku olemaan myös mukana sijoittamassa rahaa tähän. Legion M Entertainment Studios that allows the fans to invest in a part of the creation of the films. Okei. Okay. Eli fanit saavat niinku sijoittaa rahojansa niinku tähän näin. Että nelkon budjetti oli, mitä mä katsoin, niin $6 miljoonaa, ja tää pärjäs aika surkeasti kyllä box officeissa, tää tiedossa kuin box office 1,4 miljoonaa, mutta ei se haittaa. Tykkäsin kyllä elokuvasta, ei mua haittaa itto, miltä noin lukemat näyttää, ei todellakaan. Itto sääli vaan, että siis tää ei pärjännyt elokuvateatterissa, tää oli jopa leffateatterissa siis esiintymässä 250. Mä veikkasin, että tuota varmaan, olisiko varmaan Yhdysvalloissa kenties, hyvin mahdollisesti. Mutta hito sääli, että rahaa ei paljon tullut mitään varsinkaan sen sillä, että elokuva olisi saanut tuotantorahansa takaisin. Hito sääli.
Eihän sille voi mitään. Mutta siis loistava aloitus kyllä mun mielestä niin George P. Cosmantosin pojalta, ja jos joku nyt miettii, kuka on George P. Cosmantos, minkälaisia leffoja se on ohjannut. No, mun takana näkyy yksi elokuista. tuolla. Eikä siis, jos näette nyt kuulla. Cobra. Se on sen ohjaama elokuva. Kuten myös Kurt Russellin Tombstone. Mitäs muita sieltä nyt tulikaan? Rambo 2, joo. Nyt ainakin, joo. En mä nyt ihan kaikkia muista ulkoa, mutta siinä nyt on ainakin mun kolme kovinta, mutta ainakin. George Pinkosman tosi elokuva hajoista töitä. Ja toivottavasti jatkossa saa kuulla myös Panos Cosmantosista, että ja toivottavasti menisi niin kuin samaa niin kuin reittiä niin kuin siis loppupelissä, kun hänen isänsä meni, että siis tuli kovaksi toiminta-alkuohjaajaksi ja niin edelleen poispäin. Et siinä joo. Ja nyt sitten täytyy antaa tähtiä tälle elokuvalle. Mä annan ehdottomasti täydet 5 tähteä. Kyllä. Aivan loistava. Et eilen oli vähän niinku siinä sillä lailla, että kun mä tulin leffateatterista, kun mä kävin kattoo Bad Boys 3, niin mä rupesin sitten tätä kattoo, niin mä kävin tätä kattoo varmaan joku 40 minuuttia, kun mä nuharin kesken kaiken. Sitten mä päätin, hitto, mä heräsin sitten joskus aamulla 4:30, ja mä sitä leffa pyöreillä uudestaan, niin mä ajattelin, että hitto, mä sanon, kone ja lähden nukkumaan. Ja sitten päivällä käydään sitten uudelleen sitten koko leffa läpi, ja sitten tehdään sitten arvostelu, tässä sitä nyt ollaan. Ja se on semmoista. Täydet 5 tähteä, suosittelen kyllä. Ja näyttelijät nyt sitten, niin kuin ketä muuta tässä nyt olisi Nicolas Cagen lisäksi, niin Andrea Riseborough, lausukaan mä sen oikein. Sen mä muistan Oblivion elokuvasta Tom Cruisen kanssa. Linus Rhodes, sen mä muistan Batman Begins elokuvasta, jossa se esiintyi siis Thomas Wayneinä, eli siis Bruce Wayne isänä. Bill Duke, Predator. Richard Brake esittää kemistiä tässä elokuvassa. Richard Brake hän on siis myös oli niinku Batman Beginsissä, se oli niinku se kaveri, joka ampui Bruce Waynein vanhemmat, joka oli myös Doom-elokuvassa. Että se niinku Linus Rhodesin nimen mä jo mainitsinkin jo. Niin oli just se Jeremiah, joka oli siis se Batman Beginsissä. Se on semmoista, että ei tässä niinku sinänsä niin paljon hirveästi ole noita niinku sillä lailla tunnettuja nimiä, mutta hyvä nyt sentään, että muutama on ainakin. Sillä lailla. Mutta Nicolas Cage kyllä vetää niinku parhaamman kyllä tässä leffassa kylläkin. Että Nicolas Cage on kyllä aivan loistava tässä leffassa. Kylläkin joo. Mutta ei tässä enää mitään muuta sen kummempaa sanottavaa tästä leffasta. Suosittelen kyllä, että katsokaa ihmisen, jos vähänkin käy mielessä, että pitäisiköhän toi katsoa. Kattokaa ihmisen, äläkä miettii useampaa kertaa, että miten olisi. Ja nyt sitten vielä, ennen kuin mä lopetan, niin tullut vielä vähän postia, eli käydään nekin läpi. Ainoastaan nyt yksi vaan. Joo, tässä sitä nyt sitten ollaan. Yksi leffa vaan, joo, ja tarvitsee varmaan tietää, mikä täällä on, koska mä en tiedä todella hyvin, mikä täällä on. Mä en ole vielä avannut. Nyt, että tää on jo hetken aikaa tässä odotettukin, ja tämänkin arvostelu on tulossa piekkoin. Mä en varmaan tarvitse vielä ajan perjantaina laittaa, että varmaan ensi viikolla. Kyllä mä arvostin. Katsotaan nyt. Miten toi? Muuttuko mieli ollenkaan? Mutta täältä tuli Venom. Oi. Aivan mahtava. Kävi jopa elokuissa katsoa tämän silloin, kun tämä oli leffa, että tässä on pitääkö 2018, kun tämä oli elokuissa. Extended post credits scene and deleted scenes. Niin kuin exclusive. Yksin kerran Blu-raylle. Over an hour of extra included, including Venom mode, trivia track. Okei. Okay. Tässä on niinku
Ja paljon lisää kuulemat haluaa lukea tämän. And more. Ja lisää. Myös tässä on Eminemin musiikkivideo. Okei. Sen semmoista. Hienoa. Mä siis yritin saada tästä Suomi-painosta Blu-raylla, mutta hitto. En mä tiedä, että voiko tätä suomalaisessa helmetti ollut myynnissä. Ja jos ei ollut, niin jumalata, ei kauppia kaikki, ei nyt herätys. Pistäkää myyntiin. Että ei muka tämä leffa kerää, että tarvitsee omalta kaikkia leffaa hakea ulkomailta. Ei tos sääli ole, että joutuu hakemaan, mutta ei voi mitään. Mutta paras paljon, tässä on suomenkielinen tekstitys. Ainakin mitä mä nyt, siinä vaiheessa kun mä tilasin tänne. Katsotaan vielä uudestaan. Joo, on täällä suomi. Hienoo. Vaikka ei se nyt olisi haitaksi ollut, vaikka ei olisi ollut ollenkaan. Kyllä mulla olisi ollut englanninkielinen tekstityskin kelvannut. Et semmoista. Venom arvostelu on tulossa lähiaikana. Ei nyt ihan välttämättä vielä perjantaina, ellei nyt mieli tässä muutu. Katsotaan nyt. Perjantaihin on vielä aikaa, että mä teen sen niinku normaali tapaan torstai-iltana sen niinku se päätöksen, mikä tulee sitten perjantaina arvosteluksi. Ja painakaa tykkäsin nappulaa, jos tykkäsit tästä arvostelusta, tai painakaa peukku alas, jos ette tykänneet. Päätös sitten katsojen ja nähdään jälleen perjantaina. Se on moro.